3 minuutissa. Kun tämä koko lastensuojelu on niin semmoinen rakenteellinen systeemivirhe, että siellä ei hallita lainsäädäntöä, jota työssä tarvitaan, ja jos hallitaan, niin sitten ei noudateta. Pitäisikö se sitten räjäyttää se on niin kuin mahdoton paketti siinä mielessä, että jos siihen liittyy sitten nämä dokumentaation ongelmat, jotka kietoutuvat sitten taas tuomioistuimeen, nämä väärät ja virheelliset asiakirjat, niin eihän siitä voi tehdä muuta johtopäätöstä kuin, että se pitää niin kuin, sanoit sä räjäyttää? Joo. Mä kysyin sitä. Se pitää niin kuin ihan oikeasti niin muuttaa koko systeemi. No, toinen on sitten tämä pakkoauttaminen, eli tämä mahdoton valvontaan ja ilmiantoon perustuva auttaminen, joka johtaa siihen, että vanhempia niitä ei pidetä yhteistyökumppanina ja lapsia pidetään huolenaiheina. Eli koko se asenne on aivan nurinkurin. No, nämä on asenteisiin liittyviä ongelmia, että asenteet on vaikeita muuttaa, mutta sitähän me tässä nyt yritetään jankuttaa vuosikaudet tätä samaa asiaa. No sitten tämä usko siihen, että naapurin perheessä on lapsen hyvä. Raahanat heti kiinni tästä miljardibisneksestä ja nämä samat tuet, mitä sijaisperheet saa, niin perheille. Tämähän on aivan uskomatonta. Juuri tapasin yhden tämmöisen Diakonissalaitoksen perheterapeutin, joka kertoi, että hänellä on 24 tunnin päivystys sijaisperheelle. He antavat terapiaa, työnohjausta tälle sijaisperheelle. Aivan kestämätön systeemi, ja tällä kasvatetaan sitten nuorisoa, joka syrjäytyy. Ja se on sitä sosiaalista syrjäyttämistä, joka tämä nyt oppaanikin on takasivulla sitten esitelty. Ja sitten valitettavaa on kyllä, että tämä hallinto-oikeusmenettelyhän nyt on siunannut tätä systeemiä, että hallinto-oikeusmenettely on väärä paikka lastensuojeluasioille, että siellä aina hurrataan sitten, että nyt taas lastensuojelutyö niin oli onnistunut. 4-5% jutusta voitetaan, että se on tuomioistuinmenettely, joka ei oikein sovellu näihin ihmisten asioihin. Että siellä voitaisiin käsitellä enemmän näitä maanrakennusasioita ja veroasioita kuin ihmisten asioita. Mitä sä vielä haluaisit tietää? Oliko siinä 5? Kyllä kai. Ei ollut. 4. Sisällytetty. Keksikää Leenille 5. Tosi seikka, siis olin tuolla Ruotsissa, kuulun tähän Pohjoismaiden ihmisoikeuskomiteaan, ja siellä oli 20-vuotisjuhlat, jos kuukausi sitten, ja Tukholmassa oli Riddarhusetissa hienot juhlat oli siellä, ja kaikki nämä samat ongelmat kertautuu siellä Pohjoismaissa, ja paitsi Islannissa on hyvät keinot, mutta siellä nostettiin tämä tosiseikkoihin perustuva selvittely. Tuomioistuimessa, yleisellä tuomioistuimella on tapana perustaa päätöksensä tosiseikkoihin, ja se, että tämä dokumentaatio saadaan kuntoon täällä lastensuojelussa, on ihan ykkösasia. Ja siihen olisi hyvin tehokas keino se, että meidän hallinto-oikeudet niin vaatisivat ja edellyttäisivät, että nämä päätökset niin perustuisivat tosiseikoille ja näytölle, niin kuin täällä ollaan totuttu täällä yleisen tuomioistuimen puolella. Oliko 5? Nyt on oikein hyvä.